Kiitos. Maatalon tyttö jo alun perin. Ja sitä työtäkin tehnyt, mutta nykyään, koska poika hoitaa sen puolen meillä. Mä oon tosiaan Tiina Perho Loimaalta ja 48-vuotias neljä lapsen äiti, yhden isoäiti naimisissa. Siinä välissä, tai tässä välissä mä oon ehtinyt tehdä erityisesti opettajatöitä yläasteella ja nähnyt sitä kautta meidän nuorison toisaalta toivon ja toisaalta ehkä hiukan toivottomuuden. Ja se on yksi mun semmosia kohtia, joihin haluaisin olla vielä töitä tekemässä ja puuttumassa. Viimeiset vuodet mä oon ollut Brysselissä ton Aleksinkin työtoverina siellä Itälän Villen toimistossa avustajana ja sitä tietä hankkinut myöskin kokemusta sieltä, jota mun mielestä kansanedustaja myöskin tarvitsee, eli sen EU-maailman tuntemusta. Yksi huoli tosiaan mulla on se teidänkin lautasella oleva ruoka, eli mun mielestä se pitäisi tuottaa täällä Varsinais-Suomessa mahdollisimman lähellä ja puhtaasti. Ja sen eteen olen valmis tekemään töitä. Ja toivon sen teitäkin kiinnostavan. Ei mitään muuta kuin se 185 siis sinne paperiin. Kiitos. Kiitoksia, Tiina.